Terve! Elikkä tää on mun kanavan esittelyvideo. Ja nyt mä kerron, mikä kanava tää on ja mitä videoita tähän tullaan tekemään. Okei, tää on Airsoft. Varmaan vaatteista päätellen arvaatte. Mulla oli tavallinen ihan kanava. Mä halusin alkaa tekemään niinku Airsoft-videoita. Joten nyt mä tein tämmösen kanavan kuin Airsoft-videos. Joo. No, elikkä tällä kanavalla te näette softaamista, ihan sotimista. Sitten te näette niinku aseiden esittelyä, aseiden ihan testaamista, niinku mun aseilla. Ja sitten niinku aseiden värjäystä. Eli niinku mä teen kaikkea miten värjätään niinku ja tälläin. Joo. Softaamisvideoita alkaa tulemaan heti kun mä saan mun sen GoPro-kameran. Mä saan sen luultavasti pian, mut sillä välin mä teen ekaksi ne kaikki esittelyvideot. Ja jos en mä saa sitä vielä heti, niin mä voin tehdä pari värjäystä siinä välissä. Joo. No, tää oli mun kanavan esittelyvideo. Moro!